Ja näin, tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts 2 pelaamista seuraamaan täällä morjesta, eikä sinne lähteä jatkumaan viime episodin aikana. Tosiaan jäätiin tänne Halloween Townin Sandy Clausin maan viereen. Hello, Sandy Claus. Se antoi meille mission, että hei, otapa noin kolme Evil Miniature kolmikko huligaania kiinni ja tuppa tänne puutellaan, haastatellaan niitä, pistetään tänne olemaan kiltisti. Niin. On sellaista listan kirjoitusta luvassa. Jep, niin ne lähdetään etsi. Whose footprints are this? Mihinköhän ne voisi mennä? Fighto! Mä tulkit! Ei sitä nyt X-paapassa unohtat! Nice! Tulkaa alas! Fire! Noin. Sitten sieltä vaikka... Hop, come on! Wizard! En mä tiedä, tepsiikö niin hyvin. Get! Ether! Oh, dear lord! Oh, keleppa. No niin, keleppa. Kyllä nuo oikeudesta. Mutta joo. Kaikki aarteet on otettu ja hommattu täältä, seuraavana on... No, vaikka Muglalle juttelu, miksipä ei. Moi Mugl, hello! Syntysäis. Olisiko me mitään uutta ehkä? Ei, koska meiltä puuttuu niin paljon kaikkea. Okei. Okay. Gotcha. Sattapa tuosta MP takas äkkiä. Noin! Ja sitten mennään. Tarvitsee vielä tallentaa, kun ihan hetki sitten vasta aloitti. Come now. Come now, Magi. Ah, nyt te tänne spawnaa vihollisia, eikö se ole? Kyllä. Hei, and fight to! Hop. Niin älytöntä wompo-kompo. God damn! Tämä menee helposti. Tämä menee vähän liiankin helposti tällä hetkellä. Koska Hessulla on noita hyökkäyksiä, jotka pakottaa olemaan viholliset hyvin lähellä toisiaan. Toi Goofy Tornado. Ja sitten Jackie vuorostaan tuhoaa ne omilla taijoilla. Ja sitten itse Keybladeilla hakkaa siinä mukana, niin... Eikä siinä. Toimii. Silloin kun homma toimii, niin se kanssa toimii. Onhan tää kovaa tiimi, hän sitä pääse yhtään mihinkään. Kumpi bliss? Silloin lähtee. Lähtee lapasesta ja miettii. Mutta niin, puhuin, että täällä on erittäin eeppinen siisti bossifighti tulossa, niin oisko se jo nyt? Kyllä se kohta on. Se on niin siisti. I was so looking forward to destroying that ridiculous Christmas town. But now that Sora and those imbeciles are... Yksi eeppisimpiä meikäläisen mielestä sillä, että minkä näköinen ja minkä tyylinen ja mitä tekee. Yes. Pleasure. The magnificent malevolent kind, of course. That sounds really bad. Like, what is kind of bad? And that's super duper bad. Ottaa vähän se eri tavalla, että tuo kuulostaa niin huonolta. Boogie. In the kitchen. Bag of incensed insects. Boogie, in the kitchen. Kyllä oli vanha vitsi, enkä tiedä, että mistä se syntyi aikaan. Otetaan takaisin. Jack and his dumb stupid friends destroyed him. Now I remember. Tässä on niin hauskoja laineja Oogie Boogiella tulossa. I believe I'll bring your master back for you. Jep, tulee takaisin. Sillä on niin hauskoja laineja tässä sillä Oogie Boogiella. So cool. Mielenkiinnolla ja innolla odotan, että se tulee sieltä uudestaan, pääsee naureskelleen niille. Jep. Leave no EXP behind! Ota! Jackilla magic please. Nice. Come on. Fire. Sieltä tulee niin monta nyt. Fire on! Oh! Siinäkö ne oli? Oli siinä. Leave no kill behind. Tarvitsiko... Ei tarvi mitään muuta kuin tänne mennä. Tietysti jo, jos haluaa, niin käydä jossain vaiheessa tallentamassa. Vieläkö on mahdollisuus, koska kohta kun tonne mennään, niin siellä sitten alkaa ryminät. Eipä siinä se kummempaa. Aloitellaan vaan, kyllä se menee. Niin siistiä luvassa, tää on niin hauska. All right, here we go. I feel like a million bugs. I really owe you one for this, Maleficent. Indeed you do, Oogie. Do you remember Sora, Donald, and Goofy?
Do I remember them? Ha! Ah, you're too much! I'll never forget what they did to me! What was it they did to me? What was it they did to me? That sounds bad. And Jack helped! Even worse! They creamed you! That's right. That's right! That's one thing I won't be forgetting anytime soon. It's the last thing I remember. And it's the only thing I'll remember until I teach those clowns not to mess with Mr. Oogie Boogie! So cool. Yes. Niin hauska. That's the spirit. And I have the perfect plan already in mind. What was it that they did to me? Have you ever heard of Christmas Town? Mr. Oogie! Wake up! We want to see how bad you are! Nope. It seems he needs more time to recover. You three, stay here and keep Sora and the others occupied. Here we go! Down here. There they are. Boss fight. Stop them! Tie him down. Get him. Häkkiäjä. Let's do this. Niin mielenkiintoinen teema tällä bossilla nimittäin. Se ottaa joko lock, shock tai barrel ja tällä kertaa sitten barrel. Ja sen mukaan sitten on erilaisia hyökkäyksiä, mitä se tekee. Ja muistaakseni myöskin... taisi olla, että erilainen weakness, että mitä se ei kestä ottaa vastaan. No nytpä sinä otit niin minulle stunlockin. Come on, please! It's okay, boys! Come on, lock on me, please! Let's do this! Sitten välillä siitä tulee tollai kuolematon, kun se ottaa jonkun seuraavan sieltä. Kuka on seuraavana? Lock? Ei kun shokki. Shock taisi olla. Okei, shokilla on vuorostaan noita pyörimisiä ja ammuskelua. Tää on vähän semmonen, että mä en keksi mitään muuta kuin olla tässä mahdollisimman suoraan häkin alapuolella, mihin se ei tule osumaan. Siihen asti, että se tulee alas. Joo, hyvin... vaikea yrittää pysyä siinä. Ja voi mennä pääsekaisin muutamankin kerran. Koska onhan tuo aika, semmoista sekavan näköistäkin. Huimaava. Siihen asti, että kun pääsee hyökkäämään sopivassa kohta, niin sitten pistetään tuulemaan. Drive 3. No. Ja drivea mä haluan myöskin tässä bossissa ottaa ja käyttää, mutta en ihan vielä. Nimittäin mä ootan yhden tietyn kohan ja... sitä varten... Aku, tuppa tänne oottamaan. Ihan sitä varten. Okei, nyt mä en oo tuolla alla. Justi sen taisi osua. Sai jo vastuunvahdu, eikä osu uudestaan. That's good. Sai vähän pysäytettyä. Okei, seuraavana. Lock pitäisi tulla nyt, mutta eikö onkin? Otetaanpa parannus vielä, kun pystyy tässä vaiheessa. Jep. Aa, ja sulla oli nämä. Pidetä kiirettä. Käytetään sitä ympäristöä hyödyksi. Ja etsitään oikeaa ajoitusta. On. Nyt. Ei, ja se meni vähän ohi. Siellä. Nois! Siellä on heti oottamassa drive täynnä. Op, heti kun me saadaan... Tarpeeksi tälle damagea tehty. Oo, olipa hyvä tuuri. Mä lähtenyt edes kokeilemaan, kun mä tiennyt, että se heti alkaa uudestaan ampua. Sitä tulipalloja, ota siitä, noin! Come on, ja MP-kki kohta täynnä, jos tarvitsee hiilata. Nice, tunlokki. Olisiko se siinä? Jep. Koska nytte. Se otti kaikki, joten wisdom formi käyttöön siinä vaiheessa. Ja sitten lock on me. Ja tulta! Ja aika tuhota tämä bossi tällä tavalla pikkuhiljaa.
tulta, niin mä perhanasti pystyy väistelemään ja pysymään kaukana samalla. Kyllä, niin helppoa damakea sai tolla tehtyä oikeesti, että ei herranje. Helpottaa niin paljon, niin paljon. Oli, ei osu. Oh, come on. Hiilaus on valmiina, jos käy niin kipiä. Please, get down from there. Wow. You spin my head right. Noni. Pois! Nyt ei kyllä erota yhtään mitään, niin otetaanpa hiilaus. Erottanut yhtään mitään, että mitä tapahtuu. Joo. Ossu. Nice. Ja viimeinen helttipaari. Here we go. Tämä hoidetaan nyt niin kotia. See who's left standing. Monster. Come on. Hop, väistely. Tiedä, että mitä sä tekee. Aaton. Pitänyt hypäät. Tuli liian myöhässä. Ja olin tuossakin liian myöhässä. Oh, nice. Just kerkes. Ihan hyvinhan tuo meni loppujen lopuksi. Muutamia hittejä ottaa, mutta se kuuluu jo asiaan. Bossifight ei saa vähän ottaa hittiä vastaan kuin mies. Vaikka. Mitte? Man! That was fun! Tuo rimmas. Yeah. No mennäpä. Niin, sä spoilasit nyt näille muillekin. Okay. You're supposed to be dead! Why not? Just sama. Sama sekki, ei. That's him, fellows. I hope you're ready for trouble. Nimittäin takaisin tonne... Christmas Towniin. Muutaman kutsinen jälkeen näköjään. Confounded, and now I've lost my way. How the fuck did you... How did you blazes do that? Siis suora linja pitää kävellä. Ja oviosa on... Siis puujosa on niinku kurpitsamallinen ovi ja sä sieltä sukellat. Oh, this is utter foolishness. I should be next getting ready for Christmas. Is that you, Mr. Santa Claus? Yes, but please call me Santa Claus. That's what I said. Of course, Mr. Santa Claus, I was hoping I'd find you here. You see, it's very important that you go back to Christmas Town. I'm afraid something terrible is going to happen if you don't. Well, I am behind on my preparations. All right, tell Jack I'll be waiting for him at home. He had something to say to me about Christmas. But that's just it. Please, go home and lock the door. And if Jack knocks, don't open it. Never open the door. Never again. There. The large one in red. All I gotta do is kidnap him? That's right. Lock him up at once. Then begin destroying Christmas Town. That's sure to make Sora and the other fools come running. Through that. And then they're all mine! Yes. And in the meantime, I'll turn Santa Claus into Santa Heartless. Are we done? Who's there? Get wrecked, jolta tullaan niin lujaa päälle tällä hetkellä. Onko toi Ugi-Pugi pelannut ehkä joskus amerikkalaista jalkapalloa, koska se ei pelannut yhtään rynniä kohti. Turpia on. What's wrong, Sally? You're so pale! Jack, Ugi's kidnapped Sandy, Santa Claus. Oh no! No. And he's headed for the Christmas Town! What are we gonna do? No, mennään auttamaan sitä. That's what we're gonna do. Sitä, that's what we're gonna do. Eipä sinne sen kummempaa. Mennään vaan. Ei teille sen kummemmin tarvii jäädä höpöttää. Let's go! Get the EXP! Get all the EXP! Oh, come on! Come on! Come on, matey! Ei sinun tepsi mikkä! Se tepsi. Explosion! Explosion tepsi ainakin. Getting the gears! Getting the gears! Älä aloita uudestaan! Hyvä. Tää on siis tekemään just sitä hyökkäystä, mitä noin tekee. Sä et pysty mitään niille mukamas damagea antamaan. Ei taijalla, ei fyysisellä, ei millään. Come on!
getting the gates. Mene! Mene! Virtaa piisaa, se on hyvä. Ylläräppäs nyt tiesi sinne niin tekemään tämä kukskeni, niin päästään hoitamaan tämän maailman alta pois, koska tässä ei hirmuisesti nimittäin enää ole. Did you know? Wait, something's not quite right. I know what it is. Nani? We just need a little more of that Oogie Flair. Oogie Flair? I do hope our jolly old friend is looking forward to becoming a Heartless. Tämä on vähän derpy tämä skene nyt, kun mä muistelin. Clumsy oaf! Are you still here? Are you still there? Why don't you back where you came from? You're crabbing my style! Have you already forgotten who brought you back, you insolent bag of bugs? Sorry, can't remember a thing. Very well, you ingrate. You'll rue the day you spurn my help. Sitten lähdet vain pois, koska halusit tehdä joulupukista Heartlessin, mutta et tehnyt, koska olisit voinut edelleen tehdä, mutta niin, hieman derp. Tää hyvä, että näin kävi. Joo. Okay. Action. That's Heartless House. No ei kyllä kovin montaa muuta ole tämän saman polun varressa. So yeah, you're absolutely right. Muggle. Kupapapuu, synthesize. Ainahan nämä pitää käydä varmistaa ja kahtumassa, koska jos. Mutta kun ei, otetaanpa välitallennus välillä. Välillä välitallennus. No siksi se onkin välitallennus. Se alkaa melko kauan ladata tuota. Otetaanpa täältä ylhäältä uudestaan. Uskaltaa jo aloittaa täältä. Ei lattaa joka kerta niin kauan tuota muistikorttia. Hello! Oh no! Everyone look! There's smoke coming out of that house! Smoke on the water! On toi kyllä hienon näköinen toi tausta ja siinä sen kummempaa. Kyllä me otetaan expat. Kyllähän me otetaan! Expatte ja varsinaista! Noin! Come on, die! Getting the gets, getting the gets, getting the EXP, getting the gets! Yeah. Nice! Whoop, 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 whoop. Hey, osu! Haha! Nice! Tulisiko nyt vihollisia? Mä voisin tämän näyttää. Kylläkään niitä tulee. Jep! Here you go! Jee, ehkä se ottaa tuli. Älä vihti! Älä vihti! Okei, se oli ihan... What the heck happened? Hyvä kombo. What? Sieltä... Spin the wind! Spin the wind! Hello? Missä olet? Siellä! Jaska laatikossa! Haha, Jack in the box! Get wrecked! Ooo, oh, se puotti niin paljon. Ether ja Serenity. No, joo. Sinällään vähän sen tekisi mieli yrittää grindata muilta noita Serenitystoneja, koska ne helpottaa syntetisoimissa niin paljon. Kyllä mä uskon, että peli niitä antaa ihan muutenkin. Niin tarvitse erikseen grindaamalla grindata. Ja te niinku vaan täällä pyöritte ympärinsä, ettekä te yhtään mitään. Apulaisia. Joulupukin pikku apureita. Joo, meidän bossia viedään tuossa köysissä tuonne murhattavaksi. No, ollaan ja näytetään nätiltä. Yeah, that's Oogie. Se nauru on niin sellainen. Joo, maha takli. Skellington! Oogie! No way!
You and I have a score to settle, Jack. Same goes for your little sidekicks. What are you planning to do with Sandy Claus? Seems like it. Sandy Claus? Break a leg? I don't know what you're talking about. Sandy Claus? And why is this roly-poly red guy here? Time to go, Grandpa! Kiinnitetään huomio sillä pitkällä säärellä. Mr. Santa Claus! It works! I don't know how it works! Jos sinä nauraisit vähemmän niin kuin mahaa hytkyä, niin voisit ehkä onnistua jossakin. After him! Teko teatraalista ja melodramatiikkaa lisää, jee! Älä vaan paina sitä nappia! Älä paina sitä nappia! Check this out. Nani? Mikä portali tästä tuli? Oo, tämä päätätte me. Kyllä, music is kicking in. Potkii niin tietä sisällä. Mikä tässä oli kimikki? Laatikoita piti nakella tuonne sen koppiin niin kauan, että se tuli alas. Ota sitä ensimmäinen! Toinen! Kolmas! Ja neljäs! Ja viides! Katsotko sä haluat? Get all the boxes! Every box in the world! Tule alas! What? Mitä what? Joku räjähti korvajuurissa. Rush, rush you like a fucking buck! Niin. Joo, tämähän se on. Ja sitä ei voi enää vahingoittaa, koska sitä ei voi enää vahingoittaa, koska Lotti sanoo niin! Because fuck you! That's why. Come on! That's right, away you go! Semmonen tyyli. Force! Use the force! Kolmilla voittoa, Sora! Use the force! Oi, nyt tulee nyrkki persissä! Voinko mä vahingoittaa sua täältä? Thunder! En voi, koska en voi. Ai niin joo, tuli vihollisikin. Ei, musta ei mitään. Ihanpä tommonen tässä vaiheessa elämää. Hoitelkaa te niitä, siellä mä nakkelen näitä laatikoita. Vois, että... Jottain mulle muistakseni piti tehdä, mutta mä oon ihan varma, että mitä se oli. Toi ainakin tunnas. Minä hoidan laatikot edelleen. Bring it on. Keep it boxes. Kamera, please. Ei kun niin, se vaihtoi paikkaakin vieläpä. Muistan tuota juttua yhtä. Come on, mate! Anna mene! Get in! Tämäkin oli tää ihan hauska osa tätä taistelua. More or less easier. Ai, kun oli stunnattuna, ei voinut väistää. Ei vaikuta mitään. Come on! Okei, no niin! Nyt alkaa! Vielä kerkis! Fuck yeah, come on, vieläkö? Enempää ei, koska sillä tuli kuolemattomuusframe. Perhana Super Mario matkia. Let's not! Oh, no edet äkkiä keskelle! On. Keep it boxes! Mitä? Heitä vaan, älä ujostele! Tuolla on kyllä ihan liian kaukana kohta. Mitä? Kiirihän tässä kohta tulee, come on! Melkein oli piikki takaraivossa. That looked bad! Äkkiä! Timing! Yes! Hyvä! Just näin! Come on! Boxes! Send boxes! Box get! Nice! Whoop.
Siirrätkö nää irti ja et sä vielä tai siitä? Tai siitä lisää. Okei. Okay. Älä vihti! Älä stunnaa! Ei ole hanskaa! Can I go like there now? Yes! Niin monta asiaa mihin huomiota kiinnittää. Hauska. Tää on vähän karokki, ottaa se mitte. Älä stunnaa nuin koko ajan! Älä stunnaa minun koko ajan! Come on! Noin! Nyrkki persis. Hilaus. Ja kolmiolla voittoa, let's go! Ei se riittänyt. Come on, mate! Come on, mate! Come on, team! Go, team! No niin. Sinä, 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 just sinä! Säkkiä ja sinä... Noin, hyvä ku! Se on niin siinä! Oh. Nice! Fuck yeah! Menihäs! Hyvin kerkes vielä tämän jakson aikana hoitaa Halloween Town läpi. Mitä loppu on? Sinä vuodat. That doesn't look healthy. Voisiko käydä näytettää jossakin mielellä? Tuskaa. Tuskaa. All right, Christmas is safe again. Yes. Yes, it is. Perfect. I'd better get down to business. We've got the Santa. Yup, you ought to stick to Halloween and spooky stuff. Spoops. Jack. Here, it's done. Wonderful! Why, I love it! Thank you, Sally. Jack, do you really have to do this? But I make a splendid Sandy Claus. What? Listen here, Jack Skellington. You saved me in Christmas as well, and for that I'm very grateful. Please promise you won't cause any more trouble. And about that suit. Don't even think about taking over for me again. I just thought you could use a little help this year, Mr. Claus. You must be exhausted from all the preparations, and I wouldn't mind a second chance to get this Christmas thing right. Yes, being Santa Claus can be tiring, but let me tell you something. Seeing the happy faces of little children when they discover the presents I've brought them makes it all worthwhile. Year after year. Vuosi toisensa jälkeen aikuiset ihmiset ja muut näkee vaivaa. Hommaa rahaa, hommaa vaatteita, leluja, kääri ne paketteihin, antaa ne muille. Ja iso lihava mies punaisessa puvussa saa kaiken kunnia. What the fuck? Where's the logic? Mine is to take care of Christmas, and yours is to take care of Halloween. So we each have to do the very best we can. Please don't be salty. After all, you're the face of Halloween, Mr. Jack Skellington. The Pumpkin King, the Knight of Nightmares. That's cool. And even though you're fascinated with Christmas, Jack, Halloween is your true specialty. Don't you see? And to answer the question, what makes you special? Halloween needs your attention, and I know Christmas needs mine. Urgently. You're right. I am the master of terror. And if Halloween has become too routine, all I have to do is think of something new that'll really make them scream. Jack! Oh, Jack! Kuka sinäkin tänne eksit? I've been looking for you everywhere. We must go over the plans for next Halloween. I can't do a thing without your timing! Siis sillä lailla, miten tää julkaistaan. Pitäisi olla. I really hope. Good luck, Jack Skellington! Se on jo mennyt. En oo varma! Anyways, Halloween! Hei! Spoops and all this. Well, spoopy stuff. Yes, and I've got lots of names to check and preparations to finish. Uhkavan kuulon. A lot of names to check. Ooh.
Jack, this is no time for joking. What's this? Oh, naughty. Perhaps a bit too festive for our Halloween needs. Jälleen kerran tämä skene myöskin monokroomilla. Fucking why not? Why not? Sitten ruvetaan pikkuhiljaa laittaa Kingdom Hearts kokonaan paussille myöskin. Joten sehän meinaa sitä, että ensi kerralla myöskin on heti videon alussa toi mikä se on? Space Pew Pews! We better get going. Before you do, Sora, I believe there's a friend of yours who, if I recall correctly, was the one who told you there's no such thing as Santa Claus. Oh, yeah. He did say that. Be sure to give him my very best wishes. I will, but do you know where I can find Riku? No, but don't give up. Remember, if you believe in Riku, you will find him, just as you found me. Right. Catch you later. Joo. Menemmekö maailman, tai maailman kartalle, kummiship siihen kartalle. Magnet element! Oh yeah, enemies, the power that drops in the enemy used for the magic command. Toi on niin hyödyllinen. Se on niin hyödyllinen. Fuck yeah. Pitää taas muistella ja alkaa käyttää. Miten se toimii? Kyllä me tänne just päästään laittaa jälleen kerran Kingdom Hearts 2 pelaaminen paussille. Oo, ja uusi maailma odottaa tosiaan ensi kerralla heti kun ollaan tämä Sunlight Storm Space Pew Pew hoidettu alta pois. Mutta se onkin tosiaan vasta sitten ensi kerralla, joten aikat sinne pidemmittä puhetta siihen se paussi ruutuu käyntiin. Noin! Ja eipä tässä sen kummempia. Katsellaan ensi kerralla lisää tältä erää, Rumukitteja, kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.